Tervetuloa Madventures-ohjelmaan. Pakomatkalle propagandasta ja massaviihteestä. Pakomatkalle itse saatanan rakentamasta oravan pyörästä. Hyvät toverit, tässä ympärillämme kohoavassa vapauden vankilassa on vaarallisen helppoa laitostua. Huomaamatta Babylonin koneisto imee meidät ahneisiin rattaisiinsa, emmekä edes huomaa olevamme vankeja. Mutta hyvät toverit, tästä vankilasta on myös yllättävän helppoa ottaa hatkat. Kyllä, oravan pyörästä pääsee pois. Siinä Madventures auttaa. Eilen posti toi tämän kortin. Esitaistelijamme Tunna on jo kaivannut tunnelin muurien toiselle puolelle. Sinne, missä ruoho on vihreämpää. Nyt on oikea hetki karata. Seuratkaa meitä siihen vapauteen, jonka vain travelleri voi löytää. This is Irie FM. She's loving my baby and I know that's true. She's bringing a life in this world that is new. I know Jah will see us through. A man got to do what a man is supposed to do. Rise up this morning and she told me that she wasn't feeling well. The love that we made couple weeks before, yes I can tell. This is not immaculate conception. She's loving my baby cause we make sweet love and affection. We never use no protection, we run out of abortion. So, she's loving my baby and I feel so bad. Although sometimes she make me get so mad. People try to tear us apart, but apart from mama you're the closest to my heart. She's loving my baby and I know that's true. She's bringing her life in this world. Tunna siis hajos pakkaseen, jätti oravan pyörän ja paukki tänne Jamaikalle. Jossain täällä Portlandissa sen pitäisi olla. Ehkä lähestytään pian määränpäältä. Hey man, have you seen my friend Tunna? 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 Yeah, I see family man, yeah. Playing football out there, yeah. Okay, thanks. Yeah. No niin, jossain tää sen pitäisi olla. Enpä oo nähnyt jäbää pitkään aikaa. Alright, come down. Siikaskaa mikä fränti! Tunna! Rikku! Check vittu mitä äijää! Hey, what up, top boy? What up, What's up? Kauan sä oot oikein ollut? Niin kauan kun tässä kekki on kasvanut. Nyt on Rat Race ohi. Asettaudut taloksi. Welcome to Christmas River, Kensington, East Portland, Jamaica. Nature is good. Viikon hämmokkuuri on tepsinyt ja perspektiivi tehnyt näyttävän paluun pääkoppaan. Suomen Rat Racessa ei ole kyse pelkästään tiukasta työtahdista tai valheellisista massiin ja markkinauskoon perustuvista elämänarvoista, ei. Rat Race on koko se painostava synkkyys ja ilottomat rutiinit, jotka lamaannuttavat ihmisen. Tänne asti on näköjään tultava oppiakseen taas ne perusasiat. Elämästä saa ja pitää nauttia joka päivä. Matkustaminen on keino muistaa se. Karibialla on yli 30 saarta. Miksi valita Jamaika? Jotain selittämätöntä viehätysvoimaa tässä on. Vaikka Jamaika on kooltaan vain vajaat 4% Suomesta, on saari kontrasteja täynnä. Suurin osa vierailijoista irstailee muurien ja turvamiesten suojissa pohjoisrannikon all-inclusive resorteissa, Mowbayssa, Negrilissä, Ocho Riosissa. Juuri siksi me olemme asettuneet tänne Itä-Jamaikan rauhaan. Pläni on tässä.
Asutaan Rastabungalovissa Russ Johnsonin ranchilla, tehdään täältä iskuja lähimaastoon, poiketaan todennäköisesti sinisille vuorille ja lopuksi paukitaan pääkaupunkiin, Funky Kingstoniin. You know me, I stand on the Russ Johnson corner, so you understand, I'm hygiene them and things, see it, and you know me, I say hygiene them from Finland and things, I'm blessed love, you see me, I talk it out here, family, you see me, I say family. Jamaikalla Travellerin ensimmäinen ihmettymisen aihe on kieli, patua. Patua on hämmentävä sekoitus orjaherrojen arkaista englantia ja länsiafrikkalaista läämänheittoperinnettä. Patua onkin onnistuneesti käytetty moninaisina salakielinä. And him now come down there, you know. You know what go on. Sharon, Paran and Mary and Lily, you know see? That's it. Yeah. Come down there, man. Aluksi tuntuu siltä, että Patuasta ei ymmärrä yhtään midistä, mutta pikkuhiljaa Patua rupeaa Travellerillekin avautumaan, varsinkin luonnon lääkintään tutustumisen myötä saavutetussa overstanding-tilassa. Yeah, my boy. Yes, respect. Yeah, man, me not like Batty Boy, man. Batty Boy I insist, man. Me I tell them, man, bun them, you know? Man have to have a woman, and woman have to have a man. Bun Batty Boy, bun lesbian, bun them. Me not like them. Vaikka jamaikalaisia on yhteensä paljon vähemmän kuin suomalaisia, Jamaika tunnetaan kaikkialla maailmassa. Kulttuuri onkin voimakas ja ihmiset ylpeitä ja itsetietoisia. Kaiken takana on kuitenkin orjuus. Kaikki mitä täällä kohtaa perustuu kaikkien aikojen suurimpaan ihmisoikeusrikokseen. Se on Travellerin syytä pitää mielessä. Kun kolonialistit kidnappasivat Afrikasta miljoonia ihmisiä jenkkien talousmahdin rakentamiseksi, Jamaikalle jätettiin vaikeimmat tapaukset. Tällekin rannalle heivattiin vielä parisataa vuotta sitten laivoista vangittuja sotureita. Ja vaikka orjat onkin sittemmin vapautettu, Jamaika on, kuten kaikki kehitysmaat, rikkaiden maiden ja kansainvälisen valuuttarahaston kahleissa. On siis päivän selvää, ettei valkoisille heru täällä aina sympatiaa. Jamaikalaiset pitääkin itseään ennen kaikkea afrikkalaisina. Afrikka on läsnä kaikkialla. Kielessä, asenteissa, rytmissä, rastafarismissa, elämän pienissä iloissa, myös niissä ongelmissa. Based upon recorded history, yes? It is recorded that 327,000 slave ships leave off the port of Africa. It's only 127,000 reach Western world. 200,000 go underwater, all packed with slaves, yes? Black African. Here I am today saying, them now go gamble with me again. You understand? All because 2,000 years of history could never wipe away so easily, yeah? I can see them with their cargoes in the middle of the Atlantic. See them with their cargo in the middle of the Atlantic, with the brothers and the sisters, they're heading toward the Western slave market. But what the price they gotta pay? Up on the judgment day. No more sad partying, no more rat racing, no more victimization.